Metsä on elävä olento. Metsä on vanhempi kuin ihminen, se on meidän ekologinen kotimme. Puu on ikivanha vertauskuva, elämän puu, hyvän ja pahan tiedon puu. On olemassa persoonallisuustestejä sen pohjalta, miten ihminen puun piirtää. Puut koskettavat jotain olennaista meissä. On vaikea kuvitella maata ilman puita. Puun tie on paperitehtaalle tai sahalle. Metsästä on tullut pelto. Paperimäärään kyllä hukkuu. Paperin tuotanto ja kulutus työllistää monia, mutta turhan usein paperi päätyy roskiin. Metsä menee hukkaan.
Kierrätettynä paperi voidaan käyttää useaan kertaan. Lajiteltu keräyspaperi menee tehtaisiin, joissa sitä tehdään muun muassa seinäeristettä, WC-paperia ja painopaperia. Myös sanomalehtipaperiin voidaan sekoittaa uusiopaperia. Siistausprosessissa paperista poistetaan muun muassa painomuste ja pienet muovijäämät. Seinäeristettä eli puhallusvillaa paperista tehtäessä siistaus ei ole kovin monimutkainen prosessi. Tärkeintä on paperin hienontaminen. Puhtaalle uusiopaperille painetaan jonkin verran lehtiä, kirjoitus- ja kirjepaperia sekä paperikasseja. Paperi voi kiertää jopa 7 kertaa. Se on meistä kiinni. Kestävin tapa käyttää puuta on tehdä siitä käyttöesineitä. Pöytään käytetystä puumäärästä ei tulisi kovin montaa sanomalehteä. Thank you.
Mm-hmm.